Morjesta ja tervetuloa 1000 tilaajan spesiaalijaksoon. Ajattelin käydä vähän läpi, miten itse on tähän moottoripyöräilyyn innostunut ja varsinkin YouTube-videoiden tekemiseen ja muuhunkin. Niin sitten ajattelin, että kerrotaanpa vähän, että miten tuohon pyörään päädyttiin. Eli miten minusta tuli KTM 690 kuski. Kaikkihan lähti liikkeelle siitä, että tosiaan pyörä piti saada ja eihän mä tiedä niistä juuri mitään, että jos viimeksi olin sillä mankilla ajellut ja vähän motocross-pyörällä, niin sehän nyt ei paljon vielä anna osviittaa, että millä pyörällä sitä haluaisi ajaa. No, menin sitten käymään tuolla tarvikekeskuksessa ja koitin sieltä 4 eri pyörää, siinä KTM 690, sitten oli Yamahan se vanhempi 660, mikä se mallinumero on? No joo, kuitenkin. Ja sitten käytiin Yamahan T9 Traceri. Ja sitten mulla oli vielä KTM 390. No näitä 3 lähdettiin koittamaan. Ja ensin kävin koittamassa 690, tuntui hyvältä. Sen jälkeen kävin koittamassa Yamaha, se oli selkeästi halvempi pyörä, koska aina itse on aika budjetilla näissä hommissa mukana, ei ole kauheasti laittaa ylimääräistä, niin se olisi ollut vähän halvempi se pyörä. Mutta se oli vähän semmoinen, miten sen sanoisi, ajetun oloinen lenksu, ei ollut semmoinen niin jämäkkä kuin se 690. Sitten kävin sen jälkeen Tracerin. Sehän on muuten mahtava pyörä ja meni niin hienosti. Mutta mä ajoin siellä siinä asfaltilla ja mä tunnen itseni sen verran hyvin, että koska se kiihtyi tosi nopeasti ja kulki tasaisesti ja se vauhtihan ei tunnu missään, niin tiesin, että tästä äkkiä kortti lähtee, kun tällä ajelee, joten semmoinen Tracerin mallinen pyörä ei ole itselle hyvä. Eli ennemmin tuommoinen enduro-pyörä, millä ei ole kivakaan ajaa semmoista yli 100 tai aika kauheasti ylinopeuksia, koska se ei ole vaan tarkoitettu siihen. Sitten koitettiin KTM 390. No sehän oli ihan kivan tuntunut, mutta oli vähän pieni ja pikkusen tehoton. No siinä sitten myyjä tietenkin sanoi, että kävin koittamassa väärässä järjestyksessä, että se 390 on ihan tarpeeksi tehokas, jos ei olisi koittanut aikaisemmin 690. No siitä päästiin siihen lopputulemaan kuitenkin, että jäi se polte siihen 690 ja sitten kävin taas Kurapyöräfoorumilla katsomassa, että no mikä siellä on tarina 690 ja paljon oli juttuja ja porukka kehuu erittäin hyväksi pyöräksi. Niin sitten Facebookissa tosiaan Pohjolan kurapyöräilijät ryhmässä asui tuo nykyinen tai se edellinen 690, mikä edelleenkin on meillä, niin se sitten tarttui sieltä mukaan. Siinä ei tarttunut paljon miettiä, kun se tuli sopivaa hintaa, niin heti ostin sen sitten. Kävin sen sitten hakemassa Helsingistä sen pyörä. Lähdin täältä Tyrnävältä ajelemaan Helsinkiä kohti yksi aamu tai oikeastaan se oli aamuyö, kun lähdin ajelemaan ja peräkärry perässä ja kävin hakemassa pyörän tänne näin. Siinä oli pitkä päivä, kun ajeltiin sitä hakemaan. Sen jälkeen, totta kai, kovat poltot päästä äkkiä ajamaan, niin mitä tekee järkevä ihminen? Pyörässä supermotorenkaat alla. Ja itsekään en ollut noita tosiaan sorapolkuja silloin täällä tutkinut yhtään. Niin katsoin, että tuolla on tommonen susikaarto. Että lähenpä sinne. Voin sanoa, ei ollut susikaarto kovin helppo ihan ensikertalaiselle supermotorenkailla. Yritit siellä pehmeässä hiekassa vääntää menemään ja niin voin sanoa, että oli aika hiki. Mutta ei mitään. Hauskaa oli, sehän on niin tärkeää kuitenkin teissä hommissa aina. Joo, no mutta siinäpä oli tommonen koeajo-ajatus, että miten tuli 690 kuskiksi ja se ei paljon aikaa vaatinut, että se vahvistui se fiilis, että tuo 690 on semmonen pyörä, minkä mä haluan. Ja omasta mielestäni ei ole tarvinnut katua. Olen tuossa katsoa, että aika moni on ostanut eri merkkisiä pyöriä ja aika monesti sitten ollaan
kuitenkin palata se KTM 690. Tai sitten vaikka on käyty niitä muita pyöriä läpi, niin sitten lopulta ollaan kuitenkin ostettu se KTM 690. Eli niin kuin sanottu, niin sehän ei ole paras pyörä välttämättä missään, mutta se tekee monia asioita erittäin hyvin. Ja koska itsekin haluan, että mä voin ajaa pitkää matkaa, mä voin ajaa sillä metässä ja mä voin tehdä sillä vähän suolaa ajelua ja mä voin tehdä sillä ihan missä vaan ajelua. Niin se kelpaa ihan niihin kaikki. Aina löytyisi parempi pyörä, mutta sitten mulla pitäisi olla monta pyörää ja se ei ole mahdollista. No niin, sitten voitaisiin vähän keskustella noista varusteista. Sehän on aina mielenkiintoinen homma, kun ostat ensimmäiset varusteet. Niin sitähän ei tiedäkään, että mitä sitä oikeasti tarvii. Mä menin kanssa ostamaan silloin ensimmäistä kypärää. Löysin mukaan sopivan. Se oli semmoinen HJ:n Ralfa 9, muistaakseni. On se mulla tuolla alhaalla vieläkin. Ja tosiaan umpikypärä, semmoinen avattava, että saa tänne ylös sen. Ja olin, että tämähän on parasta ikinä. Ja sitten kävin ostamaan ne Jokon jätkä 2 ajovarusteet ja semmoista halvat kengät. Kanssa Jokon semmoista vähän niin kuin maiharimalliset ajokengät. No, sitten sain tuon 690 pyörän. Ja hyvin nopeasti tietenkin kävi selväksi sitten, että no, taipumus on olla enemmän sillä metsässä. Niin se ei välttämättä ole paras se umpikypärä. Mutta tietenkin pitkällä matkaa jolla niin oli ihan hyvä. No, toinen asia, mikä kannattaa ottaa huomioon, kun ostaa sitä kypärää, että kuinka iso se oikeasti on. Nyt kun mä koitan sitä tuossa päähän, kun on ajanut olla crossikypärillä, mitkä on niin tosi tiukkaa päähän, niin sitten, että miksi se pyörii tälleen se kypärä. Sehän ei saa silleen pyöriä, mutta niistä on ostettu liian, silloin on tuntunut hyvälle päässä, kun on vähän väliä, niin on tullut semmonen ostettua. Kaikille vinkiksi, että älkää ostako liian isoja kypäriä. No joo, sitten tuli ostettua tietenkin semmoinen crossikypärä jossain vaiheessa. No mä ostin sen Aero Commander kypärän, josta on ollut todella tyytyväinen. Eli siinähän on mahdollisuus pitää visiiriä ja sitten voi olla crossilasit. Ja ilma kiertää huomattavasti paremmin. Sitä mä nyt olen käyttänytkin pääsääntöisesti tässä viimeiset 3 vuotta. Siitä päästään kenkiin, jotka on omasta mielestäni niin ehdottoman tärkeät, jos ajaa pikkusen enemmän maastossa. Itsellä oli tosiaan ensin ne maiharimalliset kengät Jokolta, ei mitään erityisiä nilkkatukia tai muuta, ja niille kun ajeli, niin ei se hääviä ollut, ja niissä meni pohjarikki sitten, kun sulla oli tuommoiset jalkatapit pyörässä, niin ei se pohja kestänyt myös sitä. Niin sitten kävin ostamassa tosiaan ihan Motonetin alennuksesta taas 40 € tai 45 € taisi maksaa semmoiset ihan crossisaappaat. Alkuun tuntui, että ei tule mitään. Nykyään ei ole mitään muuta itsellä kuin niitä crossisaappaita. Useampia kappaleita löytyy. Niin ei osaa aina oikein ajakaan ilman niitä. Et sekin on semmoinen homma, mikä kannattaa vaan totuutella siihen, että on pikkusen jämäkämpi se kenkä. No niin, mistäpä tämmönen YouTube-innostus sitten lähti liikenteeseen? Tämähän lähti oikeastaan niinku siitä liikenteeseen, että Muksu itse asiassa oli ensin halukas tekemään itsellensä YouTube-kanava. No, näin valveutuneena vanhempana, niin ethän sä voi antaa semmoiseen lupaa, jos et sä itse tiedä, mitä se on. Joten piti tehdä sitten itsellekin tunnus ja ostaa sitten ensimmäinen Action-kamera. Ja ostin sen sitten tietenkin Amazonista. Siellä oli semmoisia 4K-kameroita, hinta 50, 60. Ja niin mukaan luin kauheasti niitä arvosteluita, että oli 5 tähteä ja 4,8 tähteä 5, että on kyllä todella hyvä. Ja sen sitten kun sai sen kameran niin, ja kuvasi sillä muutaman reissuvideon, niin no okei, kyllä sitä katsoo, mutta ei se niin kovin hävitä näytä. Se on tossa, nyt pyörii tuossa taustalla, niin voitte katsoa siitä, miltä se näytti.
Sillä mä kuvasin kuitenkin muutaman Kivesvaaran reissun ja Hailuodossa kävin ajelemassa ja sitten tuolla Metikossa muutenkin, niin tuli kuvattua muutamia pätkiä. Mutta aika nopeasti sitten selvisi, että se niinku, kuvan vakaine ei ole tarpeeksi hyvä siinä. Aika paljon tärisi. Muutenkin se optiikka oli aika huono, aurinko vähän paistoi, niin ei oikein sanonut selvä. Ja muutenkin laatu huono. No, tarkan euron ihmisenä halusin katsoa, että voisiko jostain saada budjetilla vielä jotain. No, sitten torista löytyi GoPro Hero 7 kamera, jonka sitten ostin. Siinä tuli mukana muutama akku ja noita kolmijalkoja ja muuta tavaraa ja kiinnikkeitä sitten, niin sillä mä sitten kuvasin oikeasti niitä tänne ADV-sekkeritille tulleita videoita pitkän aikaa. Ja siinä sitten sen mikrofonin kanssa mä oon aina paininut, että miten kuuluu missäkin. Oikeastaan siinä GoProssa ei ollut semmoista vaihtoehtoakaan, että miten siitä saisi audion pois. Eli silloin mä pistin vaan tuulen suoja hupun tuohon kameran päälle ja sitten mä puhuin silloin, kun oltiin paikallaan, enkä yrittänytkään silloin ajon aikana huudella mitään. Toimi ihan kohtuu hyvin, erittäin budjettiratkaisu. Ja ei siinä sen enempää. Silloin tosiaan sitten tein tämän ADV-sekkeritilin ja myöskin sitten katselin näitä tubettajia, ketä täällä näitä videoita on tehnyt. Silloin Astrali Laama esimerkiksi teki TED Finlandista niin, semmoista reissuvideota, jota kattelin ja hän on Loimaalta kotoisin ja itsekin on asunut siellä, niin tuli katsottua sitten, että tuohan näyttää ihan lystiltä ja laittelinkin viestiä, että miten sä oot tehnyt äänet tuohon videoon ja muuta. Ihan siitä tuli vinkkiä sieltä sitten, että no tämmönen, hänellä oli GoPro 4 silloin käytössä ja siihen sai suoraan mikrofonin kiinni sitten ja näin, mutta siinä 7 sitä ei ollut mahdollista enää tehdä sillä samanlaisella mikrofoniliitännällä. No siitä se nyt kuitenkin sitten lähti. Eli sitten, että no kai minäkin voisin videoita tehdä sitten ja sitten sillä tiellä ollaan edelleen. Siinä Muksulla jossain vaiheessa into vähän loppui ja hänellä ei enää kanavaa olekaan, mutta siinä oli pitkän aikaa hyviä kisoja, että kummalla on enemmän tilaajia ja kumman videoita on katsottu enemmän ja muuta. Että hän teki semmoisia pelivideoita, niin yllättävästi niillä oli enemmän katselukertoja kuin meikäläisen mopo-videoilla, mutta pitkäjänteisesti kun tekee, niin noita tilaajiakin on nyt tullut tosi paljon. Että kiitos kaikille tilaajille. Tämä hetken luku 1176. Erittäin paljon kiitoksia kaikille, jotka on tilannut kanavan. Tämä innostaa jatkamaan edelleen tämän kanavan tekemistä ja uusien videoiden luomista. Joo, sitähän sitten tutustuttiin jossain vaiheessa noihin TED-reitteihin. En muista tarkasti milloin, mutta tosiaan silloin Suomessa oli yksi TED-reitti, joka meni sitä itärajaa pitkin ja sieltä ylöspäin. Ja totta kai itse harmitti, kun ei päässyt koskaan TED-reiteen. Porukka laittoi hienoja kuvia, että täällä olisi TED-reitillä mennään ja aina katsot, että TED-reitillä on kyllä aika paljon matkaa, että minä en pääse koskaan laittamaan sosiaaliseen mediaan kuvaa siitä, että olen TED-reittiä ajamassa, kun se on niin kaukana aina. No, siitä tuumasta toimeen. Laittelin sitten viestiä linesmanille. Sitten vaihtui se TED Suomen linesmani, eikä tuli tuo Kostamon Mika vetämään sitä. No, mehän ollaan oltu sitten yhteyksissä paljonkin tuon TED-reitin osalta. Ja nythän noita TED-reittejä alkaa olla aika paljon. Ja niitä on täällä pohjoisessa Oulun suunnallakin niin useammanlaisia. Ollut mukava, että on saanut vaikuttaa niihin ja käydä niitä tarkistelemassa ja ehdottamassa, että mistä ne reitit menee. Tuo TED-reittistön hommahan on semmoinen, että erittäin hyvä, jos sun pitää päästä siirtymään. Esimerkiksi jos nyt tästä lähtisi johonkin päin Suomeen, niin mä voisin katsoa, että mitä TED-reittejä pitkin mä pääsisin sinne. Mutta aika monesti
itse on se, että mä ajan kerran sen reitin. Okei, nyt se on ajettu. Ensi kerralla mä haluan ajaa sitten ehkä jotain muuta reittiä. Ja sitä mä niin suosittelen kaikille muillekin, että jos mahdollista, niin siitä se seikkailu alkaa, kun menette etsimään uusiakin reittejä. Ei tarvitse välttämättä orjallisesti mennä sitä TET-reittiä pitkin. Mutta äärettömän hyvä, että TET-reitti on olemassa. Se mahdollistaa todella helpon pääsyn ja se inspiroi varmasti monia lähtemään kokeilemaan sitä offroad-ajamista ja semmoista soratieajamista, kun sun ei tarvitse välttämättä itse tehdä sitä reittiä, vaan sä voit vaan ottaa valmiin GPX-tiedoston ja ajaa sen mukaan sitten, seurata sitä ja nauttia hienosta maisemista. Moottoripyöräily itsessään, oli sitten YouTubettaja tai ei, niin tämähän on mahtava laji siinä mielessä, että tässä tulee paljon yhteisöllisyyttä. Voi ajaa yksinkin toki, ei siinä mitään. Itsekin tykkään ajaa paljon yksin, pitkiä reissuja yksinkin. Mutta on myös paljon hyviä tapahtumia. Suomen kesä on aika lyhyt, mutta melkein joka viikonloppu on jotain tapahtumaa. Meillä on täällä kivetty, nyt on tulossa oliko 4K siinä? No 4K kuitenkin on tulossa on Uraa, Tenere-ralli, AT-ralli, vaikka mitä tapahtumia. Ja on MAD, vielä sitten sitä elokuussa kruunaamassa. Ja sitten on pohjoisessa on tietenkin näitä safareita, mitä järjestetään. Mutta on maksullisia, on ilmaisia tapahtumia. Ja kaikkea löytyy. Ainakin itse olen löytänyt paljon uusia kavereita, ystäviä, tuttuja tätä kautta, kun on ajellut noilla moottoripyörillä. Mikä on mun mielestä aika hieno juttu. Ja meillä on tässä aika tiivis porukka tässä Oulun seudulla, ketkä käydään ajelemassa porukalla. Ja itsekin on nyt järjestänyt sitten pari vuotta jo putkeen Tyrnävän rynkytyksiä. Ja myöskin sitten on vielä Tyrnävän sorasurautukset ollut siinä päällä. Eroavaisuus näillä on se, että sorasurautuksella yritetään pysyä helpoilla sorateillä ja sitten rynkytyksellä saattaa välillä lipsahtaa pikkusen hankalampaankin maastoon. Äärimmäisen mukavaa hommaa ja tosiaan oppii tuntea uusia ihmisiä ja monelta eri elämänalueilta ja erilaisia ammattilaisia. On ollut mukava tutustua kaikkiin tässä. Se on kyllä hienoa moottoripyörässä, että kaikki auttaa toisiansa ja on tukemassa. Ja jos on joku ongelma jossain jutussa, niin ei muuta kuin meikin laittaa chattiviestiä tai laittaa sinne Facebookiin jonnekin ilmoituksen, että nyt on tämmöinen ongelma, niin kyllä tulee vastauksia nopeasti ja jeesiä kaikkiin kysymyksiin. Se on mahtava homma. Siitä Mädistähän voisin vielä sanoa sen verran tosiaan, että itse nyt olin siellä ekaan kerran 2023, silloin olin osallistujana ja ajelin siellä porukan mukana ja katselin millaista meininki on ja sitten nyt vuonna 2024 niin olinkin sitten vetämässä punaisia ja sieltä ehkä niitä haastavampia reittejä siinä punaisessa. Ja sekin oli mielenkiintoinen kokemus. En olisi ajatellut, että olisin ollut sillä vetäjänä, mutta sitten minut valittiin ja kysyttiin, että pääsenkö sinne vetämään, niin pitää se kerran elämässä koittaa sitäkin, niin sitten sanoin, että kyllä minä pääsen ja aika paljon se jännitti siinä alussa, että miten se tulee käymään ja toivottavasti kellekään ei satu mitään sillä reissussa omilla vetovuoroilla. Se on aina se pahin tilanne, jos jollekin sattuu pahasti jotain ja mikä ei tietenkään ole tarkoitus. Ja itsekin sanoin sillä aina kun se oma porukka lähti liikkeelle, että minun motto on kuitenkin se, että turvallisesti pääsee kaikki perille. En ole ehkä se kaikista nopein vetäjä. Tiedän, että sillä saattaa olla semmoista, että jotkut tykkää ajaa enemmän urku auki, mutta itse tykkään ajaa enemmän sillä lailla, että järki päässä ja ollaan illalla kaikki ehinahoin kotona. Siitä tuli tämä nimimerkki lähinnä, että kun mä päätin sitten alkaa tekemään näitä YouTube-videoita, niin
mä ajattelin, että samalla mä haluan tehdä tämmöisen niin kuin kokonaisvaltaisen mediakatsauksen. Ja se sisälsi web-sivut. En ollut ennen tehnyt WordPressillä mitään. Enkä millään. Piti ostaa web-hotelli. Ja siihen piti domain saada. Ja advseeker.fi oli vapaana. No niin, siitä päästiin siihen sitten, että siitä tuli advseeker.fi. Ja sitten samalla, no se oli vapaana sitten tuolla Instagramissa, joten advseeker.fi siellä. No, sama homma Facebookissa oli vapaana siellä, niin nyt ne on niin kuin kaikki advseeker.fi. Mutta sitä mitä en ottanut huomioon, niin YouTubehan ei haluakaan sitten mitään piste on niin kuin kielletty siinä nimisyntaksissa, joten siellä ollaan sitten pelkkä advseeker. Tämä oli niin kuin se, miten tähän nimimerkkiin päädyttiin. Eli kokonaisuudessahan se on niin kuin lyhenne kuitenkin Adventure Seeker, eli seikkailun etsijä. En mä tiedä, oliko se hyvä vai huono nimi, mutta semmoinen tuli silloin keksittyä ja sillä ollaan menty. Ajatuksena on ollut lähinnä se, että se seikkailu alkaa tosiaan heti siinä pisteessä, kun hyppäät sen pyörän kyytiin ja lähdet kotipihasta. Se ei tarvitse olla mikään monen viikon seikkailu missään, vaan seikkailu voi olla se, että sä lähdet tuosta kotipihasta, menet tuohon lähimettään, katselet sillä vähän uusia polkuja tai ajat vanhoja polkuja, niin kaikki se aika, mitä sä siellä käytät ja lataat akkuja ja nautit luonnosta ja siitä fiiliksestä, ajamisen fiiliksestä, niin se on jo itsessään seikkailua. Jos jaksat katsoa tämän videon loppuun asti, niin hattua nostan vähän tämmöistä monologimaista. Yritetään löytää siihen vielä vähän jotain muutakin kuin mun omaa höpinää, vähän videota ja muuta, missä näkyy, että miten tämä elämä on vienyt eteenpäin. Jos on jotain kysyttävää, niin kysykää. Ja mä vastaan ne siellä YouTubessa ja löytyy chateista ja Facebookissa ja joka paikassa, niin ei muuta kuin pistäkää aina kysymyksiä tulemaan. En mä mihinkään voi kysyä mitään vaan, mä vastaan mitään vaan. Kaikkeen en tiedä. Minäkään varmasti tiedän vastausta ja aika pienenkin osa kysymyksistä varmaan tiedän vastauksia, mutta yritetään aina auttaa toisiamme, niin maailma on aina pikkusen parempi paikka. Ei mitään. Kiitoksia seurasta ja seuraaviin videoihin. Se on morjes. Kun ADV-seeker pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä.